Temple Tempesti. Tämä on hyvin vaarallinen maa, pitää varoa. Apua. Haha, minä hyödynnän teitä ja pääsen ylös. Ai niin, se oli se toinen maa, missä on tynnyri. Eli täällä oli vaan Rambi. Oh yeah. Kattokaa nyt sekuntia, miten ne menee. Miksi mä en kerää mitään, koska... Oh yeah! Tupla pointit päälle! Tai sitten niin mä oon ymmärtänyt, mutta sä et saa niinku 100. Oh. Hetkinen, mä otan yhden. Joo, joo, mun mielestä nyt se niinku tuplaa pojat, mitä saa. Oh! Oh yeah! Joo, 100 on yksi elämä. Ton mukaan ainakin. Au, au, au! Mä tartten koon, en tarttekaan! Ja kattokaa, mitä toi tos odottaa. No, mennään tästä rauhallisesti. Hyi, se alkoi tulla takaa. Takaapäin niinku mikäkin. No joo, hyi. Apua! Tämä on meidän majavien paikka. Ei ole enää. Tämä on apinoiden temppeli, tänne ei ole mitään asiaa teillä. Checkpointti. Ihana ruuhku tuolla taustalla. Nyt pitää mennä. Hui, hui. Uhraan itseni. En uhranukaan. Aina pitää seurata bananeja. Aha, no, nyt ollaan. Ei tarvitse checkpointtiin. We need to go faster. Pitää juosta nopea läpi. Hui, hui. Niin kuin sanoin, että Donkey Kongien tai apinoiden temppeli, niin miksi täällä temppelissä on sitten kremlingejä noita? Deep Lore Boys, mitä se meinaa? Mitä se meinaa? Niin mitä se meinaa, mä en tiedä. Ei. Ehkä voisiko se olla, että tää on alunperin kremlingien omistuksessa, mutta sitten DK tuli ja veti kaikki turpaan ja sanotaan nyt mun paikka. Paikka. Aha! Mun paikka! Ja nyt te kremlingit ovat tulleet takaisin kostamaan Donkey Kongille ja hänen ystävilleen. Ota siitä. No niin, Donkey Kongilla pitkästä aikaa. Eikö hetkinen? Ai ai, no fuck. Diddy on kivempi. Ja nyt ei tarvitse enää salarissa käydä, koska kun siellä on kerran käyty, niin kaikki on hyvin. Paitsi sitten kun jäi pysähtyä tolleen tuon kremlingin alle ja sitten käy huoneessa tolleen, niin se on vähän paskempi juttu, voi helvetti. No niin, aha, minä olen kuolematon. Ei! Nyt että mua on kuseta. Oh yeah! No niin, ykösen läpi. Ui, ui, ui! Ui, ei mitään hätää! Ja nyt jatka pyörimistä, apinan pykäle! No, DK:lla vedetään loppuun, vedetään loppuun. Ai saaketti, mä en nähnyt tuota platformia. Mä oon oikeesti hyvä! Ei. Titti, se on niinku, sanoisiko nelos tai... Hetkinen, mikäs tää on? Tää on nelos. Ei, tää on kolmonen. Kolmas verldi. Ai! Se on nelos ja vitos verldi ja... Kutonen? Ne alkaa olla tosi pahoja. Pojojoen? Te ette minua voita. Pois! Häijää! Ojaa! Nyt minä muistin ton ja nyt se lähti tulee. Tuleeks se? Joo, tulee. Ei saa, ei ole aikaa pelleillä. Nyt se on ei mitään hätää jälleen kerran. Tuleeks se sieltä? Sinne se jäi. Hyhyhy, sinne olisi alle jäänyt. No niin. Viimeinen pinnistys! No, se oli anticlimatic. Jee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 e
pyllyä. 35-29. Ai ai, nyt alettiin tehdä. Orang-utangang! Orang-utangin jengi on tullut kostamaan Donkey Kongille ja hänen kavereilleen. Ja nyt kattokaa tätä metaa. Oh yeah, let's go! Nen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 
Tää on hyvä tää kenttä. Yleensä kun mä oon vetänyt läpi, mä oon silleen niinku, no voi juu, mä ei löytynyt yhtään salaria. Niin muistaakseni, onks täällä 4 tai 5 salaria, että... Ai niin, toi voi ottaa tolleen hyvin. Koska täällä tonne perälle pitäis lähteä pomppimaan, mutta... Ne on vaan nyt bonuksia, siellä ei nyt haluta käydä. Oi, kattokaa tätä auringonlaskua. Ihana tunnelma. Niin pomppia hommat. Speedy Gonzales ei riittänyt. Kuka me täältä saadaan muu kuin Espresso! Ja täällä vois lähteä lentää just niinku... Niin että mä rämpytän hyppyäni, niin oh yeah, liitetään ja kuollaan hyvin! Siinä on ensimmäinen orang-utangangin jengi. Me vihaamme sinua, Donkey Kong! Ja voi vitsin hitsulat, se meni vähän huonosti. Mutta ei hätä, me saimme checkpointin, mutta Espresso me jäi muualle, mutta... No, ehkä me voitetaan. Tästä saadaan niin kovaa turpaa, että ei tuu mitään. Oh! Ei, sä voitit mut, voi ei! Haha, jokes on you. Ai voi voi, olin tekemässä yhtä hauskaa vitsiä, että DK on joutu ite hypellä tynnereitten yli, koska hän teki sitä Mariolle, mutta... Töpättiin rotko ja meni kaikki siinä. No, ihana tää tunnelma. Jos mä oonkin vaan hiljaa koko loppua ja vaan tälleen... Oh, minä käännyn sinun suuntasi, oh, Donkey Kong! Etpäs käännyt, kun minä tulosin sinut. Voi ei! Tämä jättää Donkey Kong! Suma siinä hullu! Rauhoitu! Ylläri homo! Näin on mukavia. No niin, alettiin saada turpaa! Nyt maximum focus. Kun se on, että ne pystyy voittamaan, niin mä en voi hyppää niitten eteen. Se pitää just olla tolleen ihan suoriin kohin päähän. Se on vähän sivussa, niin lähtee DK pois. Au! Mikä pois? Tää DK on tää tyyli. Pidä tynnuriin, näin niitä voitte tulla suoraan mun naamaan. DK on niin paljon huonompi. Sori DK, mä pelaan sulla mieluummin kyllä Smashissa, mutta niinku, oh yeah. Ei taas tää yllärirunko. Koko ajan muuttuu nimet. Ku tuli nopee! Ja miksi mä käännyin? Eiku hetkinen. Mä luulen, että mun tynnyri ei voi suojaa tynnyriltä. Se pitää testata juuri tällä sekunnilla. Mut hetkinen, tää on metallitynnyri. Mä en tiedä, tuleeko se toimii. No testataan. Okei, olis toiminut. Fuck, kun mä just käännyin. Mä en tiedä miksi. Mä tein just toinen, että mä vähän peruutan ja hyppään. Sekin on omanlainen meta. Koska sitten sä hyppäät eteenpäin, saat... Ota siitä! Ota... Hyvi! Kuolepas pois. Ja nyt nämä ylläri-geit teette muhun koskea. Nyt meillä on tynnyri suojana. Ai, se ehti. Eikä sieltä tuu tynnyri, hyi. Noni. Oh yeah. Se olikin vähän paha. Jälälälälälälälä! Oh yeah! Candy Kong! Tuuppas pussaa mun byllyä! Seivataan. Äpinä! 39.30. Ai, nyt ollaan jäljessä. Kiitoksia, kun katsoitte tän videon tai hyppäsitte tänne loppuun saakka. Jos tykkäsitte, niin mut tilatkaa, tai sitten unohtakaa. Eipä mulla muuta